Ja tervetuloa tänne, jälleen kerran pari jaksoa mennyt ja on jälkipuinnin aika. Päädyttiin aikamoiseen cliffhangeriin, joten nyt kiinnostaa kyllä vähän kuulla, että mikäs on pelaajien fiilis. Ollaan oltu Davrenin tornissa, kohdattu vähän haltijakapinallisia, tehty vähän jäätäviä, jännitteisiä sopimuksia, mutta nyt kun sopimukset pitäisi lunastaa, niin mereltä on tulossa uusi uhka. Mikä on päällimmäisenä mielessä? Sana on vapaa. Tämähän oli vaan ilmeisesti tämmöistä alkuläpsyttelyä, että nyt on aikamoinen jännitys kyllä päällä. Siis ensi kerralla joku meistä varmasti kuolee ja se on täysin ansainnut se. Mä en ihan tiedä mitä mieltä tästä skaalasta on, että viimeksi oli se jätti villisika ja no sit se oli semmonen iso puu ja nyt se on niinku hyökyaaltoa. Ihan. Sun täytyy sun tikarilla niin lähteä pienellä varsiosella. Kyllä. Mulla on nahkapanssari kuitenkin. Se on totta. Kyllä minä pärjään, minä olen lukenut näistä kirjoista. Joo, kyllä tuntuu, että nyt on sen skaalan probleema eessä, että täytyy aika kovaa käyttää niin hoksattimia, että miten tästä nyt sitten. Mutta sehän siis se Minuar puhuu siitä kirjasta. Sehän vaikutti siltä, että se ei ollut yhtään niinku innossaan niistä haltijatyypeistä. Mä selkeästi pöljennyt sen kirjan tai jotain tällaista. Jep. Koska ne oli silleen, että pysyy erossa tässä, niin mä vittu upotan tällä aivan teemässä. Eikö se jotain silleen? Katsotaan, että miten meidän käy. Siis se on vaan tullut silleen, kun joku tulee tavallaan, että hei mä lainasin tolle sun ton kirjan niinku vuosi sitten, et sä on vieläkään palauttanut. Se on vaan niinku Minuar-versio tosta. Aivan. En mä sano, että sä pitäisi noin pitkään. Teillä on sakot maksamatta ja kaikki pitää maksaa kerralla. Kirjastohoidon Minuar. Aivan. Ai. Mutta tuossa oli tietysti loppuhan tuossa nyt jää mieleen ja tavallaan raksuttaa edelleen omassakin päässä. Mutta mitä muita hetkiä haluatte nostaa, niin kuin tuossa kuitenkin oli paljon tapahtumia myös ennen tätä loppuhetkeä, niin jäikö jotain erityisesti mieleen? Siis jotenkin tapahtui ihan sikana nyt 2 edellisessä jaksossa jotenkin ihan älyttömästi. Meillä oli just sitä, niin kuin pohjattiin sitä, että niin kuin ihmiset ja peikot ei osaa niin kuin taikoa ollenkaan ja sitten sulla kuitenkin sormet syyhyy siellä Nialilla koko ajan enemmän ihmisenä. Sitten just niin kuin ihan hirveästi kaikkea muuta niin kuin faktoja niin kuin haltijuudesta ja haltijuudesta. Ja se oli kans hauskaa, että se kävi ilmi, että Gustav ei osaa haltijakieltä ollenkaan. Oli kyllä. Just noin. Joo, se oli kyllä ihan sikana kaikkea, mitä niin kuin tapahtui. Ja aika paljon nopat kerto tarinaa kyllä tällä hetkellä, tai tässä jaksossa, että oli niinku, välillä oli aika semmoinen tumpelo-olo niissä joissain taisteluissa, että ei pysy veitset kädessä, ei pysy jalat alla, mutta sitten joissain tietyissä ratkaisevissa kohdissa oli sitten taas, että Vyrmra oli siunannut nämä heitot. Tuossa oli myös, mä itse tykkäsin siitä just missä sitten Valtteri heitti, tai Gustav heitti oikeastaan tätä niinku palloa johdosta aina seuraavalle, niin mä huomaan miettiväni päässä, että nyt se oli Eldrid, mitä tarkoittaa, kun on niin sanotusti Aurelion päivä tai vaikka Nialin päivä, sit lähtee kaikilta kielet. Siis Aurelion päivä on sellainen tykypäivä, että kaikilla on kivaa. Ja kirjastolla tai jossain. Nialilla on varmaan sitten niinku, just näin jo, irtisanomiset on Nialin kohdalla tai jotain vastaavaa. Joo, se oli mun mielestä itse asiassa niinku tämän jakson semmoinen niinku crème de la crème, että kun annettiin niinku Eldridille se johto, mutta mä en tiedä, oliko se Valtteri vai oliko se Gustav, joka ei pystynyt sitten oikein pitämään jotenkin näppejään irti siitä johtamisesta. Se oli vähän silleen, että se, oli, niin kuin, se varmaan lähti Valtterista, mutta sitten kun mä jotenkin tajusin sen, mä sain itteni kiinni tästä, niin sitten mä jotenkin ajattelin, että no ehkä mä vähän niin kuin meen siihen, että Gustav, ehkä se on myös se syy, kun mä oon jotenkin miettinyt, että Gustav ei oikeasti haluaisi olla johtaja, niin se on se ehkä semmoinen päälle päsmärityyppi, niin sen takia se on vähän niin kuin joutunut ehkä sitten kuitenkin siihen johtajaksi. Siinä on joku syy, että miksi se on kuitenkin valittu johtajaksi, vaikka se ei halua olla johtaja. Niin mä veikkaan, että se on just semmoinen päälle päsmärityyppi ja sitten se on kuitenkin niin tunteikas, vaikka se onkin koko ajan vähän semmoinen kylmän kankea, mutta se on kuitenkin koko ajan tosi niin kuin palolla mukana, koska sille se on oikeasti tosi tärkeää, niin kuin mitä se tekee. Musta jotenkin kiinnostava tai
tai tavallaan, että mikä on niinku Helmin fiilis silleen, että aloittaa tän silleen, että tässä on ainakin se selkeä, että mä vaan teen niin silleen, että no joo, että Gustav tekee juttuja ja Eltrid seuraa ja sitten pallo viskataan sulle heti aluksi, niin mikä siinä oli niinku fiilis tavallaan jotenkin silleen? Oli aika yllättynyt fiilis, mutta ihan hauskaa, mutta myös tosi hankalaa, että sit jotenkin, että vaikka tässä nyt tiiminä pelataan, niin silti niin kun viimeinen sana onkin sitten yhtäkkiä itsellä, niin on tässä, tai jännitti ihan niin kuin itseäni, eikä vaan Eldridia, että oliko se oikea ratkaisu tehdä se sopimus vai ei. Että erittäin jännittävää. Aivan. Eikö nyt ehkä ihan helpoita johdattavia tyyppejä muutenkaan ole. Joo, silleen. ja skenaario. Tai Yes. jep. Joo, siis sulle tuli just tämmönen ihan siis kaupungin kokoinen kriisi oli periaatteessa samaa niin kuin heitettiin. Ja First day at work. Niin, just sun johtajuus alkaa siitä, että pommi heitetään ikkunasta sisään silleen. No niin, olepa hyvä. Se on sun vuoro nyt. Kyllä. Niin ja sitten se on silleen just jotenkin, että no ei tässä nyt tavallaan voi pitää ihan kauhean pitkää strategiamiittiä, että pommi raksuttaa ja niin kuin tässä ollaan tässä pelitilanteessa, että tiedätkö, että ei ole sellainen, että mietitään tätä huomenna sitten, nukutaan yön yli ja sulatellaan, niin ei ole oikein sellaisen mahdollisuutta. Totta. Mulle oli kyllä highlight tämä Gustavin kehittämä suunnitelma tästä ankkurista. Musta siinä oli jotain hienoa, kun pää raksuttaa, että miten voi tavallaan tämmöisen delayed trapin niin kuin tehdä, mikä se on, mitä ei löydy. Ja se oli kyllä, se oli hieno. Se oli Konkarina Gustavilla on joo, kyllä. Vanhoja temppuja. Mä odotan jo sitä, että joku 5 ihmistä laittaa kommentteihin, että ei ne ankkurit sit tavallaan toimi. Ei, kun se pitää selittää, sitä pitää piirtää kaavio, että se on siellä pohjassa näin, ja se menee siellä veden alla. Se on semmoinen Lore-akkurate nameleonilainen spessuankkuri ihan kaikille siellä tiedoksi. Se kylissä kiinni. Näin. Köliankkuri nameleonista. Kyllä. Oi saali. Joo, nyt kyllä ensi kerralla ainakin varmaan on se, että lähdetään aika sieltä niinku adrenaliinien ja jännitteiden harjalta, että päästään ainakin suoraan toiminnan sydämeen. Siis ihan varmasti, Vähän hapottaa jättää tämä tähän näin nyt tällä kertaa. Kyllä joo, ja sitten ehkä jollain tavalla yrittää hieman välttää sitä, ettei pohdi seuraavaa 2 viikkoa seuraavan jakson nauhoitukseen, että mitä tehdään, ja sitten kun se sanoo, että mitä te teette, niin kaikki avaa suunsa välittömästi ja heittää ne suunnitelmat sinne, mitä on Tai kun viestiryhmä paraa, okei, mitä oikeasti nyt me ollaan tästä tänne ja tämä, ja sä menet tonne ja tosta. Joo, toi on kyllä kiinnostava ongelma aina näissä tällaisissa niinku cliffhangereissa, mutta se on nyt niin, että teidän täytyy nyt sitten hieman odottaa sitä seuraavaa hetkeä raudottaa. Ja lisäksi, jos on jotain niinku kommenttia ylipäätään, niin laittakaa tai kysymyksiä tai muuta tällaista. Niin esimerkiksi sitä ankkurista voi kysyä, ja siitä tulee selitykset. Me voidaan pitää sellainen Q&A niin kuin ihan pelkästään siitä ankkurista, semmoinen 30 minuuttia, ja sitten me etsitään joku merikapteeni selittämään, että no ehkä jos sen tekisi näin, niin se toimisi. Merheal-dokumentti. Miksi juuri ankkurit? Merheal-dokumentti. Onko Gustav oikeasti käynyt kertaakaan merillä? Huijaa. Valtteri ei ole, sen mä voin sanoa. Eikö on mä käynyt ehkä kerran. Mutta siihen se sitten jäi. Yes, okay. Valtteri käytti hänen kaikki Ruotsin laiva niin kuin tietonsa siihen, että miten se saatiin se köliankkuri sinne laitettua. Joo, kyllä. Ehkä se oli siellä kannella 2. Se oli siellä kannella 2. Viking Lineista ankkuri. Oi. Mutta joo. Näihin kuviin ja näihin tunnelmiin nyt sitten tällä kertaa ja ei muuta kuin seuraavaa jaksoa kohti. Kiitos myös kaikille, ketkä on näitä katselleet. Sitten taas nähdään. Kiitos. Ensi kertaa.